Mä en kestä. Missä se viipyy? Hei! Hei! Jury on tehnyt päätöksensä. Nouskaa kuulemaan päätöstä. Jury toteaa sytetyn syliseksi kaikkein syytöksiin. Rangaistus on 30 vuotta ehdotonta vankivälisairaala. Kuristusharetta. Istunto on pätenyt. Voitte vaihtua. Mikä vais? Ei voi olla totta. Ei kyllä. Mä en tiedä. Miksi mä menin häviseen jutuun? Mua syytellään varmasti joka asiasta. Hyi, helvetti, joku Danten kätilö. Atakki jäi. Oi herregud, missä mä oon? Hirveesti oppi. Ui. Mä en tiedä mihin mä menen, auttakaa mua. Hirvee. Apua! Käännypäin! Herregud! Mihin mä menen? Oi. Mitä helvetti se siinä on? Älä tapa, kiltti! Kuka tässä nyt tappamisesta on vielä puhunut? Turhana sinä vaukkua. Kun sä heilut ton kepin kanssa, jossa on toi hirveä terä. Okkana joku umpipähällä kirvestä tunna. No kyllä mä sen tiesin, mutta mä heti kliffannut sitä. Vähän puhutkin niinkö jotkut pahaset akat. Tai tuolla on joku hinttari. No entä sitten vaikka oisinkin? Rasisti. Älä, perkele, mulla ei oo mitään rasismia vastaan. No anyway. Eihän mä oon vielä tässä esitellyt itse. Älä, perkele, rupia esittelen tai minä lässäytä. No en mä sitä, kun heitetään tittelit veks. Ei mulla oo sun kanssa aikaa heitellä mitään titteleitä. No anyway, mun nimi on Håkan, kai sullakin joku nimi on. Isäkin sinä on haukkunut. Vaan perkele, nyt minä lähden ainakin mökkiin kahville. Mihin sä meet? Mä tuun kaas. Oota vähän. Oi. Mene helvettiin siitä. En muistaakseni sinua käsken. Älähän kalappi, ettei tarvitse lässäyttää. Miksi sä oot noin kiree? Elaa vähän. Jaha, oot mikä takiainen perssessä, eikö sitä pääse mitenkään eri? Saanko mä tulla? Pane henttarit, et sovitiin. No hei.
Täällä haisee ihan hirveä. Täällä mikä haise. Jos täällä joku haise on, niin se oot sinä. En varppii haise. Anneks mulla on parfyymiä. Saadaan toi leppa pois ilmasta. Mitä? Näytä tänne sitä. Tää on tosi kallista. Suoraan Ranskasta ostin. Perkele, täällä ei tämmösiä tarvita. Mitä sä teit? Se oli tosi kallista. Oli se ihan halpaa. Tankkirattia varmaan. Hei, saisiks mä kahvia? Eikö mulla menee vatta sekaisin kahvista? Onks sulla teetä? No ei helvetti oo. No ei mua kyllä janotakaan. Hei, mulla olisi yksi pyyntö. Saanko mä jäädä sulle jo muutamaksi yöksi? Älä ala kuule. Mä äsken jo sanoin, että lähden joka Lappinmaa. Ei, mutta oikeesti mä antaisin kaikkeni. Mitä sinä rupeat ehdottelemaan? Että kaikkes antaisit? Niin. No jos kaikkes annat, niin saat jää. Kiltti! Älä koske minua. Hei, mua pissattaa. Missä mä voin käydä pissalla? Kaukana kun käyt, niin saat käydä. Mutta missä? No niin, hittari, kusitaanko ohi ja töihin? Joo, ihan heti. No mitä nyt? No niin, hittari. Otat kuosen takkaa kirveen, karsit tuon puun, teet sitä metrin mittaisia halkoja ja pinuat ne tuonne mökin taakse. Selvä. En mä osaa. Ei niin. Eikä sillä vaan tällä. Anna kun minä näytän. Mistä mä voin tuota tietää? No niin, ja vauhtia siihen hommaan. Mä lähden käymään paskolla. Koko puuko! No totta helvetistä. Paska äijä. Mitä se hittari? Ei mitään. Jes, työ on tehty. Mitä sä teet? No kuse. Eikö me sovittu, että me pistitään tuonne? Kuulepa hittari. Se on sillä lailla, että minä kusen sinne mihin minä haluan ja sinä sinne mihin minä käsken. Niinhän me sovittiin. Mitä sinä muuten siinä teet? Mä pilkoisen puijotelun tuolla takana. No siellähän on mehtä täynnä puita, ettei alahan mennä töihin. Mä lähden ottaa meidät tirsin. Paska äijä! Mitä? Ei mitään, mä menen jo. Kuulepa hittari. Älä säikyttele. Pistähän takki päälle. Se ei täällä niin lämmin, että tarvitsisi ilmaa sitä hyllua. Olipa kerta kaikki jo mahtuvat tirsit. Mitä sinä teet? Mä karsin tätä puuta. Tuommoista risua. Niin, eikö oo hienoa? Ei niitä tuommoisia risuja kaajeta. Isompia. Eihän noilla tee mitään, nehän joutuu hukkaan. Semmosia sylivahausia ainakin. Tuommoisilla mitään tee. Vauhtia, minä lähden